Digiscoping tarkoittaa kaukoputken läpi valokuvaamista. Kamerana voi käyttää periaatteessa mitä tahansa laitetta, mutta puhelin on yleisin ja paras tapa ottaa linnuista dokumenttikuvia ja videoita. Digiscoping eli lintujen skouppaus puhelimella on hyödyllistä silloin, kun et ole aivan varma linnun määrityksestä. Ota kuva ja lähetä se alueesi lintuharrastajien WhatsApp-ryhmään. Saat heti kokeneiden harrastajien kommentit tilanteesta. Tarkenna kaukoputki lintuun. Useimmiten on paras käyttää okulaarin pienintä suurennosta. Jos sinulla on silmälasit, tee tarkennus silmälasien kanssa. Yleensä silmärenkaan ylösruuvaaminen auttaa. Vie puhelin okulaarin eteen ja etsi kohde kuvaan. Joillakin kaukoputkilla se voi olla haastavaa. Useimmissa puhelimissa tarkennus ja valotus toimii napauttamalla pääkohdetta. Jos puhelimessasi on vain yksi linssi, älä zoomaa kuvaa puhelimella tai zoomaa vain maltillisesti, sillä se todennäköisesti huonontaa kuvaa. Jos puhelimessasi on useampi linssi, voit todennäköisesti zoomata jonkin verran. Jos sää on puolipilvinen, usein kannattaa odottaa, että aurinko menee pilveen ja väreilyä on vähemmän. Monet nykypuhelimet ottavat laadukasta videokuvaa, joten se on usein parempi vaihtoehto. Voit sitten kelata videota sopivaan kohtaan, ottaa puhelimellasi kuvaruutukaappauksen ja lähettää parhaan freimin nähtäväksi muille. Kuvakaappauksen saat useimmin painamalla kahta eri painiketta yhtä aikaa. Skouppaus ja kuvien jakaminen välittömästi WhatsApp-ryhmään sopii yhtä hyvin myös kokeneille lintuharrastajille. Tilanne maastossa voi olla haastava ja monta hyvää lintuhavaintoa voi olla käsillä samaan aikaan. Silloin voit saada tilanteeseen määritysapua muilta. Kuvia on hyvä ottaa varsinkin harvinaisemmista lajeista, sillä alueharvinaisuuskomitea tarvitsee tietyistä lajeista tarkat kuvaukset. Silloin valokuva tai video voi riittää. Jos sinulla on järjestelmäkamera, hyvä tapa on ottaa puhelimella kuva kameran näytöstä ja jakaa se eteenpäin. Yleensä järjestelmäkameroissa on suht hyvä mikrofoni, jonka äänenvoimakkuutta voi muuttaa manuaalisesti. Tarkista se asetuksista. Jos sinulla on hyviä vinkkejä tai lisättävää, jätä YouTubessa kommentti, niin muutkin saavat lisätietoa.